Ja mukkelis makkelis. Se on niin mukavaa. Ja siis sillä on pitkä pinna. Vaikka sitä pyytää pois tuolta, niin ei se halua tulla, kun se haluaa olla lastensa kanssa. Se leikkii, se kouluttaa, niskasta vähän järsii. Taas vähän jyrsitään niskasta, että annetaan muistutuksia, miten elämässä pitää käyttäytyä. Se on hyvin hellää koulutusta.